Tähti taivas. Nyt. Ja tervetuloa. Tämä on jälleen Ursan Tähti taivas nyt -podcast. Tässä podcastissa perinteisesti tutkaillaan, että mitä taivaalla tapahtuu tämän alkaneen kuukauden aikana. Mä oon Ursan tiedottaja Anne Liljeström ja mulla on täällä asiantuntijana professori Markku Poutanen. Ihan tässä alkuun pitää sanoa semmoinen, että alun perin me ajateltiin, että tätä podcastia tehdään sillä lailla, että keväällä viimeinen kuukausi on toukokuu, mutta sitten me vähän juteltiin tästä ja todettiin, että toukokuussa on niin vaalea taivas jo, että eipäs tehdä toukokuuta erikseen. Eli näin ollen huhtikuu on nyt tässä viimeinen kuukausi, mikä tehdään nyt keväällä, ennen kuin taas syksyllä aloitetaan syyskuun alussa, mutta me todettiin, että tehdään semmoinen kesäspesiaali, missä käydään läpi sitten tällaisia kesän taivaan tapahtumia, ja se tulee sitten toukokuussa ulos. Mutta sen kummemmitta puheitta, mennään nyt kiinni tähän huhtikuuhun, jolloin vielä taivaat on pimeitä, mutta vissiin viimeiset pimeät yöt on nyt tässä huhtikuussa. Kyllä, kiirettä pitää. Kyllä oikeastaan tässä keväällä, niin nämä yöt vaalenee niin tavattoman nopeasti, että yksi humpsaus ja ollaan tuolla huhtikuun loppupuolella ja Pohjois-Suomessa ei käytännössä oikeastaan enää pimeää eikä hämärää tule sitten siinä, että kyllä voi sanoa, että nyt tässä viimeiset pimeät yöt ja varsinkin sitten jos siihen kuutamoa vielä ottaa mukaan, niin pitää katsoa aika tarkkaan, että milloin se kuu ei siellä valaisi, jos haluaa ihan oikeaa pimeää taivasta. Ja no tietysti täällä Etelä-Suomessa niin onhan se vähän pitempään hämärää ja pimeää kuin pohjoisessa, mutta kyllä tässä nyt, jos mennään tähtiä tänä keväänä vielä katsella, niin nyt on se viimeinen aika. Että toivotaan, että on sitten pilvettömiä öitä. Utsioella ei tule kunnolla pimeätä enää huhtikuun 10. päivän jälkeen ja Oulussakin sitten pari viikon kuluttua ne pimeät yöt päättyy. Että tässä näitä viimeisiä mennään, mutta vielä näkyy juttuja taivaalla. Katsotaan, mikä on planeettatilanne huhtikuussa. No siellä on nyt Marsia, Jupiteria näkyvissä, mutta ei nekään kauhean hyvin näy siellä Marsan iltataivaalla. Aika himmeähän se on, siellä punainen väri tietysti auttaa siinä, mutta sen löytämisessä. Mutta että kyllä sen kanssa sitten saa jo pikkasen tietysti tuntea tuota taivasta ja tähtikuviota, että se löytää sieltä. Jupiter ehkä on helpompi, se on kuitenkin aika kirkas, nousee siellä aamulla ennen aurinkoa. Mutta matalallehan sekin mokomme jää tuolla etelätaivaalla sinne aamuhämärissä, että siinä ne melkein sitten alkaa olla, että siellä on Saturnus vielä, mutta yhtä hankala ja matalalla se on, että aika heikkoa täytyy sanoa, että tässä keväällä on näiden planeettojen suhteen. Muistatko tästä suoralta kädeltä, paraneeksi syksyllä? No kyllä se jonkun verran, mutta koko vuosi taitaa olla pikkasen semmoinen heikon näköinen, että ei siellä kauhean tämmöistä hienoa planeettaspektaakkelia ole. Ja tämä johtuu ihan siitä, että nyt tällä hetkellä Jupiter ja Saturnus on semmoisessa kohtaa radallaan, että ne Suomesta katsottuna ne jää tuonne alas etelätaivaalle, että sieltä ei oikeastaan niin kuin nämä, mitkä on tämmöiset, voi sanoa perinteisesti komeat, niin ne ei näy kunnolla. Sitten Venus tulee sieltä näkyviin pikkuhiljaa, se nyt on tuolla auringon takana, mutta ei sekään vielä oikeastaan tänä vuonna kauhean hyvin näy, että kyllä tämä pikkasen niukkaa on. No välillä pitää olla niukkoja vuosia, että sitten on taas lihavia vuosia luvassa vähän myöhemmin. Planeetat, mitäs tähtitaivas, nyt kun sitä vielä näkee, niin missä asennossa, mitä siellä näkyy nyt näin keväällä? Onko se jotenkin erinäköinen niin kuin sillä lailla, että nyt kannattaisi katsoa, että näkyisi jotain vähän harvinaisempia tähdistöjä tähän aikaan? Outo, kumma taivas. Tämä on juuri se aika vuodesta, kun tähtitaivas näkyy semmoisessa asennossa, kun se yleensä ei koskaan muulloin näy. Eli tuolla iltayöstä puolen yön nurkilla ja niihin paikoihin, kun on kunnolla pimeitä vielä, niin tähtitaivas on semmoisessa asennossa, että tämä on ainoa hetki ja aika vuodesta, kun täällä Suomessa se näkyy. Koska sitten kun se alkaa näkyä tuossa vähän aikaisemmin illalla, niin me ollaan niin pitkällä kevässä jo, että taivas on vaalea. Ja sitten kun tullaan syksyyn, niin ne onkin jo häipynyt sieltä taivaalta niin, että siellä näkyy sitten syksyn tähdistöt. Eli siellä on ihan tämmöisiä, voi sanoa, oudon kuulosia, oudon näköisiä ja ihan kummallisen näköisiä tähtikuvioita, että kun tuo leijona, joka tässä nyt on ollut kevät-talvella ihan kivasti tuolla etelässä näkyvissä etelän suunnalla, niin se painuu tuonne länteen, niin sieltä tulee tämmöisiä matalalla etelätaivaalla näkyviä, mitkä on ihan voi olla kivoja bongata siinä, että löytääkö niitä, tunnistaako niitä. Siellä on sekstanttia, maljaa, korppia. No neitsyt on aika helppo löytää.
vaaka hyvin alhaalla. Sitten kesällä rupeaa näkymään, tai kesää kohti mentäessä skorpioni, mikä on todella hieno tähdistö, kun menee jonnekin tuonne Välimeren seudulle. Mutta nämä on tämmöisiä harvinaisuuksia, että kyllä nyt oikeastaan tuosta kannattaa se yksi kevät yö uhrata siihen ja käydä näitä ihmettelemässä, että edes kerran näkee ne. Eli joku sopiva havaintopaikka näkyy kunnolla alas etelänpuoleiseen horisonttiin keskiyön kieppeillä, niin sitten... Kyllä, koska nämä on himmeitä tähtiä, suurin osa näissä, no neitsiössä on vähän kirkkaampia kyllä, ne on matalalla ja aina jos siellä etelässä on jotain töhkää tai puita tai esteitä, niin ei se näy. Tässä on tietysti ihan hauska tämmöinen tieto, että akateemikko Yrjö Väisälä, joka oli sitten myös tietysti innokas tähti, havaitsija, niin hänellä oli tämmöinen aika tiukka kriteeri, että koska on hyvä havaintosää. Ja tämän havaintosään kriteerinä näin kevättalvella oli se, että korpin jalat näkyvät. Ja tämän korpin jalat, eli se korpin tähdistön, ne alimmat tähdet, mitkä roikkuu siellä kohti horisonttia, niin jos ne näkyy Turusta, niin silloin oli hyvä havaintosää. Ja en tiedä, onko mä itse koskaan niitä korpin jalkoja nähnyt, mutta kyllä niin kuin voi sanoa, että aikamoinen vaatimus, jos sanotaan, että ne pitää ne himmeät tähdet sieltä taivaanrannasta näkyä. No Yrjö Väisälällä oli tietysti kovat kriteerit, me ymmärrämme sen. Okei, hyvä. Muuten Ursan sivuilta esimerkiksi löytyy tähtikartta, jos sellaista ei vielä kotoa löydy, niin sitä kautta voi sitten vähän kurkata, että miltä se korpin pitäisi nyt näyttää ja missä, milloin se nyt on siellä etelässä. Et sieltä voi katsoa. Hyvä. No kuu. Kuusta ei vissiin ole kauheasti mitään nyt sinänsä. Kuu on... Täysikuu on 19.4., mutta... Joo, ei se oikeastaan tässä... No kuuhun liittyy tietysti nyt tämä kuuluisa pääsiäissääntö, joka nyt tässä tänä vuonna ikään kuin näytti pettäneen, että... Totta. Kuu, niin, tämän täyden kuun jälkeen tulee pääsiäinen, ja jos nyt almanakka on tarkasti katsonut, niin kyllä siellä itse asiassa kevättasauspäivän jälkeen almanakassa luki, että täysikuu, ja sen olisi pitänyt olla tosiaan maaliskuun loppupuolella pääsiäisen, mutta nyt se siirtyy kuukautta eteenpäin ja tämä johtuu ihan näistä pääsiäisen laskusäännöistä, jotka eivät ota huomioon sitä todellista kuuta, vaan niin sanotun keskikuun. Ja siellä tuli sitten tämä ero, mikä heitti sen kuun sitten tuonne kuukautta eteenpäin. Ja näitä sattuu silloin tällä, ei tämä mikään niin kuin ainutkertainen ollut, mutta tietysti sen verran harvinainen, että aika monet tähän kiinnitti huomiota, että jos ihmettelette, minkä takia se pääsiäinen on nyt siellä huhtikuun loppupuolella, niin se johtuu ihan vain tästä. Kerrotko vähän, mikä keskikuu? Siis pääsiäinen tosiaan lasketaan täysikuun avulla noin niin kuin perinteisesti, mutta se ei välttämättä nykyään. Niin, tämä on tämmöistä vanhaa perua siltä ajalta, kun näitä pääsiäissääntöjä kehitettiin aikanaan, ja silloin ei tietysti sitä kuuliikettä pystytty niin hyvin laskemaan. Eli tämä perussääntöhän menee sillä, että pääsiäissunnuntai on tämän kevättasauspäivän jälkeisen täyden kuun jälkeisenä sunnuntaina. Ja tämä useimmiten tämä pätee, mutta nyt tässä tämän vanhan pääsiäissäännön mukaan, niin sitä kuun vaiheita ei lasketakaan sitten tämän todellisen kuun vaiheen mukaan, vaan nyt kun kuun liike tietysti on pikkasen epätasasta, siellä on välillä kuu on radallaan vähän nopeampi, välillä hitaampi, riippuen sitä, onko siellä radallaan lähempänä vai kauempana, niin siellä voi olla tulla muutaman tunnin heittoja. Ja nyt tässä juuri kävi niin, että kun tämä lasketaan tämmöisen keskimääräisen kuun mukaan, joka on keskimäärin oikein, mutta välillä se vähän edistää, välillä jätättää tähän todelliseen nähden, niin nyt kävi juuri niin, että se sitten tämä keskikuu olikin vähän väärällä puolella sitä kevättasaushetkeä, ja sen takia sitten tästä kävi tämmöinen lipsaus. Ja tämä itse asiassa, kun mä rupesin miettimään, miten tämä menee, niin tähän menikin ihan sillä tavalla loogisesti, että nythän kuu oli itse asiassa lähinnä maata tässä lähellä täyttä kuuta, joka tarkoittaa sitä, että se liikkuu radalla vähän nopeammin, se on pikkasen edellä sitä keskikuuta. Ja niin se oikea kuu kerkesikin sinne jo ohi ja keskikuu laahas jäljessä ja sen takia tässä tuli tämmöinen hauska. Eli tämä ihan liittyy tähän kuun rataan, missä kuu sattuu olemaan täyden kuun hetkellä, mitä näitä superkuita on tässä ollut. Eli tämä oli ihan suoraa seurausta mun mielestä siitä. Eli lasketaan keskikuu tavallaan sillä lailla, että ajatellaan, että jos kuu liikkuisi pyöreällä radalla. Pyöreällä radalla tasaisella nopeudella niin. Suunnilleen, niin se on likimmäinen se laskusääntö. Joka on tietysti aikanaan ollut helppo sillä tavalla ottaa, kun tiedetään kuun kiertoaika, niin siitä vaan jaetaan päivämäärillä se, niin tiedetään suoraan, missä se on. Mutta tosiaan se, että jos kuu on lähimpänä maata tai kauempana maasta, niin se pikkasen edistää tai jätättää tähän keskimääräiseen vauhtiin nähden.
Mainitsit noi superkuut, niitä oli 3 tässä vuoden alussa ja mediassa niillä oli tässä mielikuvituksellisia nimiä, niin kuin verikuu ja susikuu ja matokuuta mä odotin tulevaksi, että nyt tulee supermatokuu ja voisi sanoa, että nyt ne supermadot tulee, mutta en päässyt vastaamaan, mitä. Mistä nämä niin kuin nimet, eihän meillä Suomessa tällaisista täysikuista puhuta? Ei puhuta, kyllä ne tuolta jostain anglosaksisen maailman mystisistä kiemuroista tulee. Oikeastaan yksi semmoinen, mä en oikeastaan näiden alkuperää tiedä, mistä nämä tulee, mutta yksi semmoinen aika selkeä, joka varsin hyvin ymmärrettävissä tämä alkuperä, on tuossa elokuun täysikuusta puhutaan tämmöinen harvesting moon tai sadonkorjuukuu. Ja se johtuu yksinkertaisesti siitä, että kuu on sillä tavalla, kun se on kesällä siellä hyvin matalalla täyden kuun aikaan, niin sen deklinaatio, eli korkeus rupeaa kasvaa hyvin nopeasti siellä, kun se ohittaa täyden kuun. Ja siinä tulee semmoinen hauska ilmiö, että siinä elokuussa, no sanotaan kesä, heinä, erityisesti elokuussa, kun se kuu näkyy hyvin, niin sen kuun nousuaika aikaistuu niin paljon, että se monta iltaa peräkkäin sen täyden kuun jälkeen nousee melkein samaan aikaan. Ja tämä oli tämmöinen hyvä aikanaan, kun oli sitten sadonkorjuu aika, niin tämä kuu tavallaan sitten valasi siellä. Ja kun se sitten ilta illalta nousui niille samaan aikaan, niin siinä oli aina se ilta sitten samanlaista valoa. Tämä on ihan käänteinen tässä, kun tässä kevättalvella katsoo sitä täyden kuun jälkeistä nousua. Sehän painuu valtavan nopeasti sinne taivaan rantaa niin, että muutama päivä täyden kuun jälkeen, niin sitähän saa odottaa kauan ja hartaasti ennen kuin se kuu sieltä nousee. Mutta tosiaan sieltä rapakon takaa on tullut nämä meidän niin sanottujen superkuiden jännät nimet. Nyt itse asiassa, nyt jos tulisi superkuita, niin ihan sitä siellä lällyjä nimiä, niin kuin Pink Moon ja Flower Moon ja Strawberry Moon, että ei niin kuin, tästä niin kuin tämä heavy metal-aspekti puuttuu täysin. Semmoinen oli kuu, mitäs aurinko? Auringosta ei ehkä, mitäs siitä olisi sanottavaa nyt tässä huhtikuussa? Aurinko on täydellinen ja viaton. Siinä ei ole pilkkuja. No itse asiassa nyt, vai ehtikö ne kääntyä sinne? No onhan siinä pinnalla. No siellä on, joo, mutta siellä on tosiaan todella vähän nyt viimeisenä kuukausina ollut. Siellä on mennyt viikkoja, taitaa olla mennyt pisimmillään, ettei pilkun pilkkua näy siellä. Ja tämä on, että aurinko on todella lähellä sitä minimiaikaansa ja pilkkuminimian ja siellä voi mennä tosiaan viikkoja ennen kuin pilkkuja näkyy, että ehkä siitä pikkuhiljaa vuoden parin päästä rupeaa vilkastumaan. Niin, nyt on vähän, se vaikuttaa pikkasen tuohon revontulien näkymiseen, erityisesti täällä eteläisessä Suomessa. Nyt on vähän ollut tällaisia, no ainakin kovasti hälytyksiä siitä, että revontulia voisi näkyä, koska siellä on tällaisia sitten, silloinkin kun aurinko on muuten hiljainen, niin se on tällaisia koronanaukkoja, joista sitten pääsee karkaamaan tällaista vilkkaampaa aurinkotuulta, joka saattaa aiheuttaa revontulia, mutta että jos katsottaisiin pelkästään niitä pilkkuja, niin niiden puolesta tässä on jonkun aikaa nyt tällaista hiljasta revontulikautta vissiin. Kyllä joo, se hiljeni siinä pikkuhiljaa sitten tämän pilkkujen myötä, että siellä tosin kyllä siinä vaiheessa, kun ne pilkkujen määrä alkaa vähentyä, niin siellä voi esiintyä tämmöisiä ryöpsähdyksiä sitten, mutta nyt tosiaan niin pilkkujen osalta ne on aika tavalla nolla, mutta nämä koronan aukot, niin sieltä tulee niitä massapurkauksia ja tietysti se on pikkasen hankala sitten ennustaa, kun se pitää sen purkauksen lähteä täsmälleen oikeaan suuntaan, että sitten se osuu tähän maahan. Ja nyt esimerkiksi nämä viimeiset, mitkä tässä on maaliskuun puolellakin olleet pari tämmöistä hälytystä, että nyt niitä saattaisi parin päivän sisällä näkyä, niin siinä on sitten käynyt niin, että se kuitenkaan se tilanne ei ole ollut niin suotuisa, että niitä tänne ainakaan Etelä-Suomeen saakka olisi tullut. Joo, aivan. Ja nyt tietysti kun mennään kesää kohti, niin taivaat on niin vaaleet, että revontulia muutenkin. Saisi olla melkoiset loimut taivaalla, että niitä voisi nähdä. Meteoriparvet, mitään tällaisia kauhean isoja meteoria, niin kuin näyttäviä meteoriparvia Suomessahan ei sillä lailla kauheasti nähdä, että meillä on nämä luottoparvet, kvadrantiidit, perseidit ja geminiidit. Mutta nyt meillä olisi lyridit tulossa sitten vielä tässä huhtikuussa. Mitäs meillä on sanottavaa lyrideistä? No, jos niitä haluaa nähdä, niin Etelä-Suomessa parhaimmin, koska kyllä se on kuitenkin tässä, kun se on huhtikuun loppupuolella tuossa puolen välin jälkeen ja maksimi on tuolla 20 päivän paikkeilla, niin
se on Pohjois-Suomessa niin vaaleita, että ei se siellä näy. Että eihän niitä kauhean paljon ole tuossa, mutta että Etelä-Suomesta periaatteessa nämä lyridit kyllä näkyy sitten tuossa tosiaan tämä huhtikuun loppupuolen aikana 23. päivä sen maksimi. Eihän tämä ole niitä kaikkein suurimpia ja hienompia parvia, mutta voisi sanoa, että on ehkä se viimeisin tässä keväällä, ennen kuin ihan oikeasti täällä etelässäkin sitten yöt vaalenee niin paljon, että ei niitä edes näy. Tietysti joku tämmöinen kirkas tähdenlento voi nyt näkyä satunnaisesti, mutta tämmöisten parvien havaitseminen, niin kyllä se sitten seuraava odotellaan sitten sinne elokuulle. Siellähän se aloittaa yleensä tämä havaintokaudesta tämä elokuun parvi, että sinne saakka sitten keksitään jotain muuta tähdenlentojen tilalla. Jos verrataan just niihin elokuun perseideihin, jotka on semmoinen aika varma parvi, niin mites runsas tämä on, miten niin kuin parhaimmillaan niitä tähdenlentoja voi nähdä? No ei tätä, olisikohan tuommoinen kymmenkunta lyrideihin kuuluvaa tähdenlentoa tunnissa siinä maksimin aikana, että se ei todellakaan ole mikään tähtisade, että siinä saa semmoisen 5-10 minuuttia venata ennen kuin se seuraava tulee, mutta siis kuitenkin selvästi enemmän kuin tämmöiset satunnaiset tähdenlennot, ja joita niitäkin tietysti on, että kyllä tämmöisen parven aikana kuitenkin, kun ulos menee ja jaksaa vähän aikaa katsoa, niin paljon helpommin ja todennäköisemmin sen tähdenlennon näkee, kuin että menee ihan satunnaisena aikana, mutta silti eihän se mikään semmoinen, jos ajattelee näitä perseidejä ja geminidejä sitten joulukuussa, niin siellä kuitenkin niitä tähdenlentoja tulee sillä tavalla tiheesti, että ei siinä kauhean kauan sinne ylös tarvitse katsoa, kun tähdenlennon näkee, mutta kuitenkin niin näitä tähdenlentoja, niitähän on koko ajan siellä muutama, ja oikeastaan semmoinen ihan jos yhden tähdenlennon näkee, niin se on pikkasen vaikea suoralta kädeltä varmasti sanoa, kuuluuko se tähän parveen vai ei, että se pitäisi oikeastaan niin kuin sitä rataa, mistä päin se näyttää tulevan, niin jatkaa vähän matkaa sinne taaksepäin noin ajatuksissaan ja katsoa, että osuuko se sinne Lyyran tähtikuvion suuntaan siihen kohtaan, mistä ne tiedetään tulevan vai miten, että se on ehkä se paras merkki sitten. Joo, eli kannattaa varautua sitten, jos haluaa näitä lyridejä katsoa, niin ihan silleen, että lämpimästi päälle ja varaa pidemmän aikaa sitten siihen ulkona oleiluun, että niitä ehtii sitten nähdä useammankin kappaleen. Hyvä. Katsotaan vielä vähän ilmakehää, minkälaisia juttuja se tarjoaa meille nyt tässä huhtikuussa, että siitepölykehiä ihan ensimmäiset vissiin havaittiin, leppä alkoi kukkia, niin tässä ihan maaliskuun lopulla. Mitä on siitepölykehät? Miltä ne näyttää? Missä niitä voi nähdä? No ne on yleensä semmoisia pieniä, tai voisi sanoa aika pienin läpimittaisia värikkäitä kehiä auringon ympärillä. Eli kun se puu pössäyttää sitten tämän siitepölypilven jonnekin suuntaan tai tuulista kuljettaa, niin riittävän lähellä ollaan sitä metsää tai niitä puita, mistä sitä tulee, että se siitepölyn määrä on riittävä siinä, niin ne aiheuttaa tämmöisen haloilmiön kaltaisen kehän sinne auringon ympärille, että se ei ole halo, mutta se vähän voi niinku kuvitella tämmöisen halotyyppisen kehän sinne, värikkäämpi aika usein, mutta se ongelma siinä on se, että se on sen verran pieni kokoinen, että se aurinko yleensä on niin kirkasta sinne suuntaan, ei tule katsottua, jos ei ihan erikseen lähde niitä etsimään. Sen takia mä luulen, että aika monet ei koskaan näitä siitepölykehiä ole nähnyt, koska siinä se aurinko on se kirkas kohde, joka häikäisee ja ei sinne suuntaan mielellään katso, että se aurinko täytyy saada sitten peitettyä jonkun esteen taakse, että se ei suoraan paista silmään. Tai ehkä käden voi nostaa. Käsi on yleensä käsillä oleva asia. Käsi on käsillä, se on totta. Tarviiko auringon olla jotenkin hyvin matalalla? No totta kai, se tietysti vähän riippuu, miten lähellä sitä puuta on, mutta totta kai silloin, jos se vaikka on tämmöisen sopivan metsän yläpuolella siinä ja tuuli pölisyttää sitten niitä puita siellä ja se sitten pöly nousee siihen ylös, niin se tietysti näkyy. Ja toinen tietysti on se, että silloin se aurinko ei ole ehkä ihan niin kirkas, jos se on siellä vähän lähempänä taivaan rantaa ja siinä sitten voi olla pikkasen helpompikin sitä peittää sen käden tai jonkun puun tai nurkan taakse. Tai liikennemerkin, jep. Sä mainitsitkin tuossa vähän, sä sanoit, että on tämmöinen halon kaltainen ilmiö. Haloista voisi puhua nyt vähän enemmän sillä lailla, että Halo ja Ursakin järjestää tällaiseen halohuhtikuun joka vuosi, missä kannustetaan sitten kaikkia niitäkin, jotka ei välttämättä haloja silleen säännöllisemmin tarkkaille, niin kattelemaan taivaalle sillä lailla, että
koitetaan saada kaikki halot haaviin, mitä huhtikuussa näkyy. Ja huhtikuussa niitä näkyy vähän enemmän. Puhutaan ensin vähän, mitä niin kuin nämä halot noin niin kuin on? Halo on yleensä tämmöinen, voi sanoa, auringon valon tai joskus myös kuun valon aiheuttama heijastusilmiö jääkiteistä. Se on ehkä tämmöinen, voisi sanoa, yleisin määritelmä, että siellä on yläilmakehässä, yläpilvissä jääkiteitä, joista tämä valo sitten siroaa. Tietysti talvella sitten on näitä jääsumuhaloja, mitkä on sillä tavalla paljon lähempänä, syntyy siinä ihan tuota lähistöllä olevasta jääsumusta, mutta nämä kevät halot, ja yleensä kevät on ehkä sitä parasta, keskimäärin parasta haloaikaa, niin silloin auringon ympärillä näkyy kehä. Niitä on hyvin monenlaisia. Niitä on myös siellä paljon lähempänä aurinkoa näkyvissä, harvinaisia, jotka todella on myös harvinaisia siinä mielessä nähdä, että se on taas se kirkas aurinko, joka siellä himmentää ne. Mutta tämän tavallisin on tämmöinen 22 asteen kaari tai rengas. Ja se parhaimmillaan se on ihan täys ympyrä, täys rengas siinä auringon ympärillä. Ja sen koosta saa aika hyvän käsityksen niin, että pistää käden suoraksi ja sormet haralle, jolloin saa vaaksan. Vaaksa on noin 20 senttiä ja käsivarren mitään päässä se on noin 20 astetta se kulma. Eli kun pistää peukalon aurinkoon, niin se mihin keskisormen pää osoittaa, niin se on melkein sen halon etäisyydellä. Eli siitä nyt tunnistaa, että se on ainakin sen 22 asteen rengas, jos se on siinä pikkasen sen keskisormen etupuolella sitten, niin tämä on semmoinen varma merkki ainakin, että pystyy mittaamaan, minkä kokoinen se on, mutta ei sitä renkaasta yleensä erehdy, se on niin tavallinen ja melkein aina, mun mielestä melkein aina, kun haloja näkyy, niin ihme, jos sitä rengasta ei näy sitten siinä samalla. Aivan. Mä muistan, kun mä ensimmäisen kerran näin sen, mä en edes tiennyt, mitä mä oikein näin, mutta mä kiinnitin huomiota siihen, että musta näytti siltä, että auringon ympärillä oli tumma kehä, että se itse asiassa sen kirkkaan ja vähän ehkä tällaisia himmeitä sateenkaaren värejä omaavan renkaan sisäpuoli on itse asiassa vähän tummempi kuin se ympäröivä taivas, se on jännä. Se on jännä, siinä osittain voi olla ihan oikeatakin ilmiötä ja osittain sitten niin kuin tätä kontrastia, että siellä on ne kirkkaat renkaat ympärillä, niin siinä ehkä myös silmä sitten pikkasen hämääntyy, mutta että kyllä se kannattaa juuri näitä nimenomaan näitä kirkkauseroja myös katsoa. Ja tietysti se, että jos ottaa kuvaa, täytyy aina vähän varoa sitä auringon kuvaamista kamerallakin, ettei polta sitä kameran kennoa siinä samalla, mutta kuitenkin niin, että sieltä sitten ehkä sitä kuvastakin paremmin näkyy näitä eroja. Niin ainakin voi kontrastia sitten jossain ohjelmassa säätää myöhemmin. Halothan on sellaisia, että tosiaan niin kuin sanoit, että kun on yleensä siellä auringon suunnalle, niitä ei tule sillä lailla huomattu, että sateenkaarihan on semmoinen, minkä kaikki on varmasti joskus nähnyt ja se on silleen tunnettu, mutta itse asiassa sateenkaari on paljon harvinaisempi ilmiö kuin nämä halot, joita voi niin kuin nähdä itse asiassa paljon useammin, mutta just kun ne on usein siellä auringon suunnalla, niin eipä sitä tule sinne erikseen katsottua. Mutta jos taivaalla näkyy sellaista hyvää harsomaista yläpilveä, niin sitten ehkä kannattaa just koittaa vaikka kädellä peittää vähän sitä aurinkoa ja katsoa sen ympäristöä. Aurinkolasit voi olla avuksi siinä myöskin, että kyllä, ei niin häikäisi. Joo, aurinkolasit kyllä nimenomaan sitten vähän auttaa sitä taustataivasta. Varsinkin niin ei sen auringon, sinänsä aurinkoa se ei jaksa riittävästi himmentää, mutta nimenomaan se taustataivas siellä, joka on myös sitten niin kirkas, että se käy silmiin. Mutta sitten tietysti on näitä muita, niin kuin siis auringon pilari, joka voi olla sillä tavalla paljon helpompi, koska se on tämmöinen ikään kuin auringosta nouseva tai horisontista nouseva tämmöinen pystysuora pilari. Ja se on sillä tavalla tietysti helpompi, että silloin se aurinko on siellä matalalla tai jopa jotain varannan alapuolella tai menossa sinne. Ja siellä sitten niin se ei ole enää niin kirkasta. Sitä on niin kuin helppo katsoa. Ja toinen on sitten se, että ei tarvitse päätä kääntää ylöspäin, koska harvoin tulee, niin kuin, jos ei nimenomaan niitä haloja katso, niin harvoin sinne ylös tulee katsottua. Mutta kun tämä näkyy siellä taivaanrannassa, niin tämmöinen pilari on helpompi huomata. Ja toinen sitten on nämä sivuauringot, jotka näkyy sitten tuolla auringon jommalla kummalla puolella. Ja ne on sitten joskus, ne voi olla todella värikkäitä ja joskus ihmiset jopa kysyy siitä, että mikä tämä omituinen sateenkaari on, joka näkyy siellä auringon lähellä. Ja tietysti täysin vastakkaisella puolella, kun tämä sateenkaaret yleensä näkyy, mutta juuri tämä sivuaurinko on semmoinen, joka sitten monet ehkä huomaa juuri sen kirkkauden ja tämän värikkyyden takia, että sehän voi kirkkaammilla todella tuntuu, että se on ihan toinen aurinko melkein siellä, että se ihan kunnolla häikäisee jo.
Se on ihan totta, joo. Eli jos nyt sattuisi tässä huhtikuun aikana näkemään niitä haloja ja ottamaan niistä kuviakin, ei välttämättä tarvitse ottaa kuvia, mutta niitä otetaan mielellään tuonne, Ursalla on tämmöinen havaintopalvelu kuin Taivaan vahti, niin siellä on semmoinen oma lomake, millä sitten voi raportoida näitä halohavaintoja. Et näitä otetaan ihan silleen keskitetysti nyt huhtikuussa, niistä ollaan kiinnostuneita, että kaikki ei tarvitse olla Ursan jäsen tai mitään, sinne voi Taivaan vahtia käyttää ja osallistua halohuhtikuuhun. Hyvä. Me palataan asiaan sitten kesäspesiaalin merkeissä tuossa vähän myöhemmin. Katsotaan mitä. Kyllä, siellä kesällä toivottavasti ainakin yksi tähti näkyy. Että katsotaan näkyykö muita. Katsotaan.